tervehdys. Ne sanovat, että politiikka ja varsinkin hallituspolitiikka on tuulista puuhaana. Tuulista on ainakin täällä pääministerin kesärannan virka-asunnolla jopa niin tuulista, että jos olisi tukka, niin voi olla, että tukka lähtisi päästä. Mutta tässä politiikan tuulisuuden keskellä hallitus on kyllä lähes tulkoon unohtanut kertoa yhden murskavoiton, jonka se ehkä yhdessä Ruotsin kanssa on ottanut Euroopan unionista. Nimittäin takavuosina aina Euroopan unionin huippukokoukset pidettiin Suomen ja Ruotsin johtajien suureksi hämmennykseksi ja harmistukseksi juhannuksena. Nyt näin ei ole, vaan harjoituskokous pidettiin jo viime maanantaina ja varsinainen huippukokous sitten vasta viikon päästä, joten pääministerikin pääsee viettämään juhannusta kenties jopa ihan rauhassa. No tässä on muitakin huippukokouksia. Tietysti tässä pidettiin Sveitsissä Ukrainan rauhankokous, jonne Kiina ei halunnut osallistua ja Venäjää ei edes kutsuttu. Jonkun mielestä tämä Venäjän kutsumattomuus oli virhe, josta tulikin mieleen kysyä, että muistuttakaapa nyt mieleen, että missähän roolissa Hitler oli Jaltan rauhankokouksessa helmikuussa 1945, kun Churchill, Stalin ja Roosevelt päättivät Euroopan jakamisesta. Juhannus siis vedetään ehkä ainakin happea, mutta ainakaan vielä poliitikkoja ei kesälaitumille päästetä. Tällä tietoa eduskunta istuu ainakin ensi viikon ja heti maanantaina työt jatkuvat. Rajalaki ja sen kiristys on työn alla, se saataneen maaliin, vaikka siinä pieniä perustuslaillisia ongelmia ja ehkä vähän suurempiakin tuntuu olevan, mutta niistähän selvitään, kun säädetään perustuslain säätämisjärjestyksessä poikkeuslaki kiireellisenä voimaan. Ja sitten maanantaina eduskunta äänestää myös elinkeinoministeri Wille Rydmanin luottamuksesta. Nythän on niin, että ei hallitus tähän kaadu, koska eikä edes ministeri Rydman, jonka luottamuksesta äänestetään, koska perussuomalaiset ovat tehneet selväksi, että siinä kaatuu sitten saman tien vähän jotain muutakin, jos hallituspuolueista ryhdytään Rydmania kampittamaan. Joitakin mielenkiintoisia yksittäisiä äänestyspäätöksiä saatetaan toki nähdä ja pitää tietysti muistaa, että tyhjä on äänestyspäätös ja äänestyspäätös se on sekin, jos joku ei äänestä ollenkaan. RKP ja keskusta saivat kumpainenkin viikonvaihteessa uuden puheenjohtajan ja kun Anders Adlercreutz ja Antti Kaikkonen astuivat uusiin tehtäviin, he saivat myös huomen lahjaksi Helsingin Sanomilta gallupin, jossa kumpaisenkin puolueen kannatus oli noussut keskustalla jopa niin, että se pääsi iskuetäisyydelle tai ainakin näköetäisyydelle perussuomalaisista, joiden kannatus on ollut tässä jo jonkin aikaa lasketellut alamäkeä, joten siinä mielessä molemmilla on nyt otollinen tilanne ja nyt ehkä vihdoin voidaan kysyä myös takavuosien kankeahkolta tanssitähdeltä se suoraan maalaisliitto keskustan nostalgiseen ytimeen uppoava kysymys, mutta miten käy Kaikkoselta rock and roll?